Hyvät seminaariväki, tervetuloa tähän lihavuusseminaariin, joka alun perin oli itse asiassa ajatus, että me semmoisella pienemmällä porukalla kokoonnuttaisiin. Sitten tuli ajatus, että ehkä tässä olisi nyt tilaisuus tämmöiseen vähän laajempaan yhteisseminaariin, jossa vähän katsotaan, mitä tässä on viime vuosina tullut tehtyä, mitä on saatu aikaa, ja sitten vähän katsotaan myöskin eteenpäin, että minkälaisia suunnitelmia tässä nyt lähivuosiksi pitäisi olla. Ja toivottavasti keskustelu on vilkasta. Minulla on tässä muutama kuva taustaksi. Alun perinhän tämä lihavuusohjelma lähti sellaisesta ajatuksesta, kun tätä nykyistä THL pantiin kasaan, että me on aika monessa asiassa onnistuttu Suomessa aika hyvin. Että meillä on ruokavalio muuttunut erittäin paljon terveellisemmäksi. Vapaa-ajan liikunta lisääntyy, verenpaineet laskee, suola vähenee, kolesteroliarvot mennyt ainakin ihan viime vuosia asti alaspäin. Mutta tämä ylipaino on sellainen, joka on mennyt vuosikymmenet huonoon suuntaan. Ja kysymys oli se, että onko tälle asialle jotakin tehtävissä? Sitten ajateltiin, että otetaan nyt aika vakavasti taas ja katsotaan, että mitä tässä voisi saada aikaiseksi. Ja me kasattiin sitten oikeastaan kaikki ne kokemukset ympäri maailmaa, että mitä tästä asiasta on tehty ja tiedetty ja mitä on, missä on onnistuttu, missä ei ole onnistuttu. Ja sillä pohjalla sitten kasattiin tämä ohjelma. No, me katsottiin, että mihinkä meidän pitäisi erityisesti fokusoida, ja tuossa on nyt ne neljä tärkeintä asiaa. Entistä harvemmasta lapsesta ja nuoresta kasvaa lihava aikuinen. Että siinä on kuitenkin aika suuri riski, että sä oot lapsena lihava, niin sitten se lihavuus tuppaa jatkumaan myöskin aikuisuudessa. Ja sitten kaikki me keski-ikäiset tiedämme, että kyllä sitä painoa vaan tuppaa tulemaan vuosien mittaan lisää, että onko mahdollista niin, että voitaisiin vähentää tai pysäyttää niin kuin tämän aikuisiässä kertyvä ylipaino. Ja sitten väestöryhmien väliset erot lihavuudessa on kohtuullisen suuret. Minulla on sitä kohta yksi slaidi itse asiassa. Ja sitten viimeisenä pointtina on se, että jos on jo merkittäviä riskitekijöitä tai diabeetista tai näin, niin erityisesti sitten heihin kiinnitetään huomiota. Ja erityisesti terveydenhuoltojärjestelmä siinä on sitten avainasemassa. No sitten 16 ja 18 välille on ajateltu, että me erityisesti nyt keskityttäisiin tähän lasten ja nuorten lihavuuden ehkäisyyn ja hoidon tehostamiseen. Ja hallitusohjelman mukaisesti terveyden tasa-arvo on siellä myöskin listalla. Ja aika paljon tämä konkreettinen toiminta on sitten kuitenkin eri tahojen välistä yhteistyötä. Että me laitoksessa ei kovin monessa kunnassa pystytä kiertämään. Että kyllä se on aika paljon sitten paikalliset toimijat ja järjestöt ja media ja eri intressipiirit, joiden varassa tämä aika pitkälle sitten on, että mitä siellä konkreettista tapahtuu. Ja aika monessa kohdassa me on aika mukavasti onnistuttukin. No nyt on muutama vuosi pyörinyt tämmöinen avohilmo tiedonkeruu asia ja tässä on ideana se, että kun kaikki lapset punnitaan ja mitataan tuolla neuvolassa, niin saataisiin suoraan ne tuonne avohilmoon ja tästä alkaisi kehittyä tällainen valtakunnallinen rekisteri. Mutta tällä hetkellä tämä nyt ei näytä vielä kovin hyvältä, että nuo punaiset on niitä alueita, joissa alle 10% lapsista on tässä avohilmon keruussa mukana. Että tässä on yksi sellainen konkreettinen asia, että ne, jotka on tuolla kuntapuolella tai alueella töissä, niin tätä voisi viedä siellä alueellisesti eteenpäin, niin että pikkuhiljaa me saataisiin mahdollisimman suuri osuus meidän lapsista tuohon rekisteriin. No tässä tämä nuorten ongelma, että tämä nuorten terveystapatutkimuksessa 77 tuolla oli
ehkä 5-6% oli ylipainoisia tytöistä ja pojista, ja nyt pojista 25% ja tytöistäkin 15%. Eikä näytä nyt siltä, että tämä mitenkään muuttuisi tämä tilanne tai vakiintuisi. No sitten tässä on sitten kouluterveyskyselystä vastaavanlainen kuva tietysti 2000-luvulta, ja siinäkin on tuollainen ylöspäin meno, ja siellä näkyy myöskin nämä terveyserot, mistä ne alkaa jo kehittyä. Että ne, jotka on tuolla ammatillisissa oppilaitoksissa, niin siellä on paljon enemmän tytöillä ja pojilla ylipainoa kuin lukioissa. Ja sama koskee aika montakin terveysasiaa, mukaan lukien muun muassa tupakointi. No, tässä on puolustusvoimien kuva. Pituus ei juurikaan ole 93 jälkeen kasvanut meidän nuorilla miehillä, mutta vatsan ympärys on kasvanut aika mukavasti. Ja tämä nyt puolustusvoimia kyllä huolettaa jo niin, että kovin ylipainoisia ei enää itse asiassa oteta palvelukseen, kun ei ne metsässä pärjää sitten tarvittavalla tavalla. No, tässä on tämä koulutusryhmien väliset erot. Tämä on FinRiski-tutkimuksesta, ja siellä nähdään selvät erot. Nuo erot näyttäisi olevan miehillä vähän pienempiä tuon sosioekonomisen ryhmän mukaan ja naisilla vähän suurempia, mutta mitään oleellista muutosta tässä ei näytä tapahtuneen 97 jälkeen noissa eroissa. Mutta ehkä tästä voisi sanoa sitten sen asian, että aikuisilla näyttäisi siltä, että ylipainon lisääntyminen olisi nyt pysähtymässä tai pysähtynyt. Ja seuraava tutkimus sitten toivottavasti 17 voidaan tehdä, niin nähdään, että kuinka pysyvä tämä muutos on. Ja tässä on sitten alueellista terveys- ja hyvinvointitutkimuksesta. Ja tämä on lihavien osuus. Tämä näyttää sitä, että tämä sama asia, että tässä on 13, 14, 15, niin tuossa ei olisi tapahtumassa enää tämmöistä painonlisäystä sitten aikuisilla. Olkoonkin tässä tietysti tämä seuranta-aika on vielä lyhyehkö. Alueelliset erot on kohtuullisen suuria. Ylipaino on enemmän tuolla Kainuussa, Etelä-Pohjanmaalla, Satakunnassa ja sitten Uusimaan, Päijät-Hämeen etelässä ylipainoa on selvästi vähemmän. Tuossa Uusimaa on kaikista matalimmalla. Aika monet meidän terveysasiat menee aika lailla samantyyppisesti, että tämä paino ei ole sikäli poikkeus. Ja tässä on sitten koulutusryhmittäin matala, keskitaso ja korkea, ja mitä parempi koulutus on, niin sen vähemmän ylipainoa on. Ja tässä on yksi huolenaihe meidän odottavista äideistä huomattavan suuri osuus on joko lihavia tai ylipainoisia. Tämä sitten altistaa kyllä kaikenlaisille komplikaatioille synnytykseen liittyen. Ja tässä näkyy tuo sama kehitys, että se on pikkuhiljaa. Tuossa on 2006 nyt ensimmäinen, 2014, niin tuo trendi näkyy olevan ylöspäin. Ja tietysti jos meidän nuoret edelleen lihoo, niin kyllähän se sitten heijastuu siihen seuraavaan ikäryhmään sitten ajan kanssa. Mutta tässä nyt tämä tämänhetkinen tilanne. Onko tähän jotakin kysymyksiä tai kommentteja? Jos ei, niin mennään sitten ohjelmassa eteenpäin. Heli Hätönen on neuvotteleva virkamies STM:stä, ja hänen aiheena on nyt nämä terveyserot ja mitä niiden kanssa voitaisiin tehdä. Ja ne on vähän tällainen ikuisuusasia suomalaisessa yhteiskunnassa ja miksei muissakin maissa, mutta aika suuria nämä terveyserot on, ja sille pitäisi jotakin yrittää tehdä. Heli, ole hyvä.